This trip to the countryside will be good for you, Holmes. As your friend and your doctor, I really do recommend that you give yourself a complete change of scene. Fresh air, brisk walks, bird watching, chopping wood. Sounds intolerable. I mean, certainly it sounds delightful. But you haven't yet told me who your friend is. The one we're going to visit. He is a bee lover. A bee lover? Do you mean that he keeps bees? That must be Mrs. Hudson, bringing the warm cloth that I requested. There is someone to see you, Mr. Holmes. I have no time. Send whoever it is away. Yes, Holmes, I really think we ought to leave now. Mycroft. Sherlock. Oh, Mr. Holmes? Perhaps you don't remember me. I'm Dr. Watson. We met at the Diogenes Club a few years ago. I documented our encounter in a short story I gave the title The Greek Interpreter. He does remember you, Watson. My brother remembers everything, and that is why he is so valuable to the government. We are about to depart for the train station. I know. You know? Sherlock, I need your help. There are people who presently threaten both our country and the crown itself. You must help us with those methods of yours. Need? Help? Those are not words I would readily associate with you, Mycroft. I wrote you, but you did not reply. And this is not about politics. It's about people. People similar to those whom you pretend to defend in your petty detective affairs. Everything is about politics with you, Mycroft. I'm not interested. Have some of your agents, your spies, or worse, undertake this job of yours. You are defending your people, and they have little to do with the people I choose to help. I can assure you. That's the point. Lyhkäisempiä tarinoita kuin edellisessä, olisi yksi pitkä tarina. Who are they? The Merry Men. He is talking about the Merry Men, a band of idealistic terrorists. Sherlock, So mikä Kasper, Jasper ja Joona? They are planning something diabolical. Your country needs you. No ne oli kyllä iloisia. You need me, Mycroft, and you are not the country. Although if your waistline expands very much further. Jasper ja Pääkkönen. Tea will not be necessary. Kyllä. Dr. Watson, the train conductor, Mr. Parker, is aware that you will be 7 minutes late. You are in the 4th car. The train will be waiting for you. Sherlock, enjoy your time in Staffordshire. And do, please, at least write to me on your return. Tällä on vähän parempi ääninäyttely. Tähän meni siis niinku kehnoin ääninäyttely, mutta tossa oli jotain. Rovanieres, on kiva. Tämmöisen aina halunnutkin seinällä, että murhaa se. Kyllä. Niin katos, ton voi tuolta varmaan katsoa sitten. No ei, katsotaan se sit joskus, jos saa tätä peli joskus ehkä loppuun. Mut karttaista varmaan pääsee sinne asemaan. Asykään. Ei sitten varmaan pukeutuu taas. Mistä tämä tablet näyttää ton? Yes, we know. Ei nyt käskee tehdä. Eikö se pitää vasta tulla? Eikö se sitä ei laskea tullakaan? My archive. I can always consult with it if needed. Voisiko me vaihtaa fiksummat kleidit päälle? No mä tiedä, saat kyllä mennä tonne niinku maalle. Käykö se solupas? Taas on knatas. Bandit outfit. Luulen, että se varmaan vaihtoi sen just oikeassa. Niin, että sen olisi pitänyt olla se format vai? Eikä se me... Holmes, please call a cab while I pack my suitcase. We should be late for the train. Munko se pitää soittaa? Meistä on pomoja. Missä on puhelin? Aikoja ja tapoja. Watson, missä meillä on puhelin? Holmes, please call a cab while I pack my suitcase. We should be late. Hei, kukas kattoo Topin perään? On niin riehakkaan näköinen koira. Mrs. Hudson for us, Toby.
Pat. Tää vielä sama täti. No. Ne on varmaan jalat kipeät, kun se seisoo. Päivät paksytystän tossa. Niin. Telefoon. Sitten sun pitää mennä kadulle ja huikata. Watson, I'll hold a cab for us. We leave No, in perskele. 5 minutes for the station. Viikon! Pikkusen aikaa, voi taksissa pikkasen olla niin kustannuksessa. Viikon venannut siellä. Herrekylä. Eikö se nyt se muistomärkki poistuu? What a gloomy night. It was warmer inside the waiting hall. Since the station master told us that the train is about to arrive, we should not have to wait very much longer. Yes, at Honk, last. honk. Attention! The train is arriving at the station. Please stand well away from the platform edge. I'll take your Hirveästi se itsekään bags olisi siellä and junalla. your blasted archive suitcase. But, Holmes, the headlight. It's faded away. Mitut juno. Something is wrong. I can't hear any sound from the incoming train. Excuse me, sir. Can you explain what has happened? I don't know. It's as if the train vanished into thin air. Holmes, say something. Quick, Blah, fetch a blah, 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 lantern blah. and let us take a look. No mut. It's too dark. Only I'm fog surprised. and rails, nothing else. There is no use in stumbling around here at night. We will come back tomorrow. The missing train. Onks tää nyt pitänyt viikon odotti sitä? Nytkö mennään Watsonille? Yes, Well, here we are again at Evesham Station. We have a full day ahead. Let us begin our investigation. Kyllä se piti noin kleidit. Inspect the trails. No sit sillä toisella puolella sitä. Niin tuosta pääsee ylös. Mikähän täällä on se teille? No, toi tuli tonne. Se oli siis B. X. Mietitäänkö se on tää? Kuka se jompikumpi tapeista tai noista? Se on toi oikein. RB. Se on ollut. Tää on eri. Mikä on? Onpa. Toi oli se Niin, mutta tää on eri. Toi on eri. Mikä on funktio tuolla? Tota minä en tiedä mikä toi oli toi. Tuolla meillä varmaan lähdetään eteenpäin. Ojottelepa tässä kun hetken aikaa, niin... Wow. Muraisia housuja. First of all, let us examine the area where the train disappeared. Eikö se ollut se toinen suu? On vähän turhan samanpittaiset nuo viisarit. Sanoppa tuossa nyt sitten ketä siinä lukee. Joo, ja se, että tullaan heti aamusta, kun tulee valosaa ja sitten olette paikalla 1 tai 2 aikaan. Mä katson, Britanniassa tulee valo vähän myöhään. Tää on kuitenkin 1800-lukua, niin ei ole keksitty aikaisempia aamulla. Nyt se antoi ton. Tätä ei varmaan ollut edellisessä ollut. Ei varmaan ollut. This is the place where we saw the train vanish last night. A discarded item, possibly thrown from the train. There are no tracks or footprints on the ground. Railway sleepers, nothing unusual. Miksi se piti sitten mainita? Hyväks sä nyt uudestaan nyt, kun tulee sieltä? Tästä menee eteen se. Pysähdy!
Tänne ei varmaan enää pääse. Aha. Mennä pidemmälle. What should we do next, Holmes? Sä et ikinä mitään apua saa. Mitäs kun oot tehty? No se on sen takia, se onkin kakkona. Mut ethän sä... Ei tonne edempään, pidemmälle pääse. Niin, mut... Et katoit sä nyt oikeesti kaikki, mitä sillä paikalla oli nähtävää, koska... Watson peruuttaa. No joo. Onko tuo takana joku? Mitäs noi kiskot? The rails have not been touched. There's nothing unusual here. Mun mielestä siinä vilahti joku. Mikä? There are no Watson signs varpasta. to indicate that the train ran off the track, nor are there any other traces. There Mä is olet jos nothing kuullut vähän enemmän ääntä, whatsoever. jos oot mennyt. There are no clues. But then, a negative result is also a result. Oh, I see what you're getting at. No clues and you're smiling. Yes, Watson, I do smile on occasion. This mystery appears very promising. This investigation won't be simple. We shall Oli joku require a resinalla ja map sit of se the on tänne region. vaan kinkuttanut Perhaps takas. the station master could lend us one. Onko nyt enää... Okei, nyt noi ei enää edes katsottavissa. Ei kun väärä. Jesus! Se juna alla. Okei, ne ei muuta. Vihreänä on nyt kaikki. Okei. Mä ajattelin, että oli sama tahra, niin sen takia tullut katsottua tarpeeksi. Sen Station Masterin luotsin. Avaa oven tolleen joku. Täällä... Oh. Tutki täältä löytyy mitään kummallista, koska ove ei saa kiinni, ei. Tää ohjaaminen tatilla on kyllä vähän... No täällä korjaamassa polkupyörää. Moro moro. Kerro asioita. Good morning. Allow me to introduce Morning. myself. My name is Sherlock Holmes, and this is my friend and colleague, Dr. Watson. Yes, I remember you. I'm Station Master Everett. You were here last night. So, you are Mr. Holmes, the great detective. Will you be investigating what happened? I shall indeed. It is extraordinary that an entire train could disappear like that. And to think of all the poor people inside it, the passengers, the driver. Sillä ainakin. Harmaa tukka. Kato. Nappi ei ole kiinni. Honorary badge. Honorary. Hono. Miten se aloittaa? Honor. Se on joku honor. Honorary. Tehdään niinku H pois ja sitten yksi Ristä. Honorary. No on se ehkä, no. Likaiset hihat. Ei kiinnosta. Kiinnostaa vasta. Spots of Earth. Siinä on se rinki. Boom. Could you please give us any details about the train? Well, Se on there's nothing so semmoinen very teräksestä special about valmistettu. it. At least not that I can recall. My memory's not what it used to be. Haluatko lisää teetä? However, if you need it, you on can varmaan have the kitkerää train tässä composition Ei se ole. report. It's inside my office. No tuo, sitten voin ottaa kipusen. Jos mä en lukenut yhteen, niin se sanoo, mutta ei se varmaan mitään kovin tarkkaa ole. I would be glad. But of course, please, take the one that's pinned inside the waiting hall. See you later, my good man. See you later, alligator. Waiting room.
tarkoitat, mutta on waiting room. Pitää kyllä ottaa kipputioski. No niin, saakin osaa puhua vaikka ihan selvinpäin. Tää on postiohviisi. Eli postipaikan. Railway postbags. Mennäänkö tänne postipussiin? Otetaan postipussiin. Tai kun mennään sen sisälle, niin... Ei sano postimoita, että siinä on postipussi. Niin silleen, että sit siihen voi pistää stampin otsaan. Ja pidän nenän. Okay. Ja siis meni vetää viivat tänne. Great Eastern Railway Hotels. Oho, Watson varppasi tänne sisään. Taulu. Eikö toi? The whole train just disappeared. It's unbelievable. Yes, mä tiedän. Mikä se nyt näistä on se? On the waiting hallista. No. Ei tonne ku... Mikä nappula se oli? X. Pääsen toisesta. Ei. R, tuo, ei. We're glad to have a detailed map of the local railway district. Inside the waiting hall. Olisiko nyt tossa ilmoitustaulu? Watson, ootko mä hukkaan sitä? Ei. Ei tossakaan oo kyllä sen näköistä. Pinne to waiting. On tarpeeksi lähellä. This map will be useful. On hirveen monimutkainen kartta kyllä ollut. Tällainen kartta saatiin. Jee. Siihen tulee varmaan Nottingham. Siihen tulee varmaan sitten ilmoituksia. Siellä on joku ihminen, mutta se on varmaan se. Se on se. Posti, station master. Aha. Joku jäi. Tää näyttää, ehkä ne liittyy sitten nämä aikaisemmat hahmot tähän. Mä luulen, että se voi olla, että sit jossain kohtaa tulee. Tai sit niitä on vaan ollut 5 ja ne ei oo saanut siihen. Kyllä täällä on näitä niin hirveästi, miksi ne... On. Tossa on ton verran. Nää on varmaan seuraavaa. Kyllä tässä veikkaa, että tässä on 2 tarinaa tän jälkeen. Ja, hyvin mahdollista. Samapa tuo. Mutta koska noin jäi tonne, niin saattaa yrittää tuoda tässä uudestaan. Ei kun mikään. Ja sen takia se voi olla, että jos sä käyt katsomassa, että mitä sä oikeasti nämä aiemmat murhat meni, niin ne saattaa spoilata sulta myöhempiä juttuja. Find the map. Complete, niin kyllä. Ja sitten. X. Niin semmoista edessään. Mitäs tehtäviä sulla on? Se on se ensimmäinen Pääse. task-listiin. Task-listiin. Find more information about the vanishing train. Jawohl, mutta No se varmaan saa pitää. Nyt kävellä johonkin suuntaan vai? Jos se taskmasteri tietäisi. Mutta X jää tonne. Nyt se hävisi sen.
mennään katsotaan vielä tänne eteenpäin. This part is probably from a locomotive. Chockpile. This part is probably Kohta pääset rakentamaan oman do the locomotion. Rakennetaan veturi. an old locomotive bell. Mm. This place serves as a storage area for the station. Onhan siinä ovessa luku. Tää on luki siellä. On se kyllä. Tämmönen vatsa, että jos taas kuulet ketjusrikospoliisissa, niin sori, olisi kiva, että tulisi juna tosta ja sitten tökkäsen. No mut eihän sillä tällä ole. Nyt meni joku nuori. Aha. No ihmisiä voi kai haastatella. Olet toi kyllä semmoisessa paikassa kuin ne taas. Hallista mä käyn hakea se kartan. Ja sillä voipas. The entire train has disappeared. It's a disaster. Mitäs nyt se tiketti? Jos siellä olisi lukenut enemmän tietoja siitä, että mikä juna sen olisi pitänyt olla. Täällä oli joku lappu. Olisi varmaan aikaisemmin. Aha. A new telegram. I think we should meet this Mr. Robinson. Miten se meni se? Mrs. Robinson. Tiidi. Here is the train set. Se laulu. Mhm. Miten se meni? Ehkä mä kysyn, kun sä olet laulamaan. Vai kuinka on? Siinä ei ollut enempää. A telegraph. Eikö me sähköttämään? Ei. No tuonne talon sisään menee toi takka. Ja seinän sisään. Tuliko tänne karttaan nyt sitten uusi? Ei. Pitäis löytää sen herra Robinson. Saattaa tuossa. Mitäköhän toisia? Special wagon. According to the train composition report, Ei kun niin, there niin was se... a special wagon. What does that entail? That's a highly secure car, ordered by a private party. It is generally to carry something of value. Those wagons have iron walls, you know, without any windows. And they're fitted with a complex key lock. That is important information. Do you know what was inside this particular wagon? Certainly not. No, that's private. And it's not my responsibility to allot the wagons to whoever. Was there anything exceptional about any of the passengers aboard the train? What do you mean? Like officials? I wouldn't know. Oh, but now that you mention it, yes, there was something. There was a message from Bridlington station saying that the train had been delayed because of an issue with the passengers. What kind of problem that they didn't say? That Joku is veli oli tullut interesting. just käymään ja sit se oli ollut You 7 mentioned a problem minuuttia at myöhässä. Bridlington Station. I should like to visit this station. Could you mark it on the local map? Of course. It's a suburban railway station. You might take a cab there. See you later, my good man. See you later, alligator.
Tuonne pääsee tosta kulkea, jos mennään kärryn luokse, niin ottaako ton saman? Täällä oli ihmisiä täällä. Retrieve information. Ei täällä enää ihmisiä. Se on tuolla. Tonne ei varmaan pääse kyllä. Ota odotussaan. Watson! Tälle Toi taustalla oleva, niin se pyörii ihan niinku toiselta kuluttaa, ihan kuin tavan olisi kulkenut semmoista pientä ympyrää. okei. Mä en usko, että noista löytyy vielä mitään. Toivoisi se toimii. Ei toimi. Tulla ei oo mitään. No. Tää on jantteri. No. Angry passenger. Myöhästyi This is an junasta. absolute perkele. scandal. It's always the same with these rail companies. No respect for the customer. Married. Vai worried? Worried. Kyllä. Siinä on jotain. More clothes. Ticket. Ai se married. Kyllä minä ukkomiehen tunnistan sun. Please calm down, sir. What is your concern? Concern? What is my concern? I'll tell you what my concern is. Sitähän Last mä night I was on kysyin. the train as usual with my colleague, heading home. Then along came this ridiculous ticket inspector, who started arguing that our tickets were invalid. He made us get off the train, and he was extremely rude about it. On väärä nappi. Were you aboard the train that vanished last night? Yes, I heard that it disappeared. But I don't care because we would have stopped before then anyway. Our tickets were valid and no doubt about it. And then, to top it all, the ticket inspector pushed everyone else out too, except for a bunch of rich. Well, because their type don't need a ticket. Can you recall They are anything all more specific kidnappers. about this fortunate group? Well, yes. Mitä junaa They hävinnyt? were all Ei se foreigners. maakablun Spanish-looking toffs with snake eyes. Toffs. Snake eyes. Goodbye, sir. Guten Morgen. No. Siellä on Mr. Robinson. Good day to you, sir. Good day. To whom am I speaking? My name is Sherlock Holmes, and this is... Are you a representative of this damned railway company? Because I have a complaint. We are not from the railway company. We are... Well, in that case, Mr. Shamrock Flomes, please excuse me, but I'm not in the mood for idle chit-chat at the moment. Urikkaampi kaveri, tai ainakin yrittää sitten tässä. Kuuntelet, tää ei oo... No kun mua hämäs, kun se puhui niinku mun mielestä Amerikkaa ja Britanniaa sekaisin. Näyttää enemmän amerikkalaiselta. Puhutsit.
Fancy shoes. Crocodile skin. Door. You must be Mr. Robinson, is that correct? Yes? I am leading the investigation of the disappearing train. It would help if you could answer my questions. Ah, well, all right. I have nothing to hide. I presume it was you who placed the order for the special wagon. Yes. It was to transport my valuable prototype safely to London. My prototype is a revolutionary device. It is capable of producing electricity. I'm a businessman and an engineer. I had already found several potential customers for my invention. But I was very optimistic about the directors' board who were travelling on the train last night. You mentioned a directors' board. Which company do they own? The Chilean Barcazes Company. I had made an appointment with them. Now they are lost, along with the train and my prototype. What do you know about the Barcazes Company? It's a large South American company. They showed a great deal of interest in my prototype, and they seemed wealthy enough to do business with. This revolutionary machine of yours, was it very valuable? For God's sake, sir, it is priceless. It could change the world we live in, and yet I was selling it for almost nothing. I am a humanitarian, you see. I do not know if I will ever be able to get over this disaster. I cannot believe that it disappeared with that damned train. Mr. Robinson, could you please clarify? Were you travelling alongside your prototype? Yes, I was. But I had to step off the train. And all because of this stupid station master. I received a telegram declaring that an important person, a Mr. Bromsby, wished to see you in the waiting room. I merely informed you of this. Mr. Bromsby is a wealthy gentleman. His interest in my invention was truly unexpected. So yes, of course, I agreed to see him. Unfortunately, he wasn't there. I thought perhaps he might have been delayed, so I chose to wait a while. But despite my requests, the train left the station without me. Absolutely unacceptable. The timetable is strict. We cannot wait any longer. The regulations require the train to be on time. You are an idiot. You will pay for it. I will sue you. The ticket inspector forced all the passengers from the train except for the directors of the Barcazes Chilean Company. Pääsis deduction. How may I help you? Good day to you, sir. My name is Sherlock Holmes. I am investigating the unfortunate disappearance of last night's train. I see. I'm Station Master Bertram, but my supervisor has not informed me about this. I do not know if... Do not worry. I have only a few questions. Silmissä oli jotain. Kaikin naimisissa. Cheap clothes on se selkeästi. Teet voi cheap clothes olla clean clothes. Se on joku uusi. Ink much. Station Master Everett from Evesham told us that you reported a problem with some passengers last night. Indeed. This train is a regular line for those who work at Nottingham. But yesterday, everyone was asked to get off the train here at my station. I've no idea why, and it delayed the train. But the worst of it is that now I have to deal with two furious passengers who are complaining about the company's service. They stayed here the whole night, but people do not usually pay much attention to the regulations, you see. There are very strict and clear rules. Paragraph 234 of Article 2G-43 states that in the event of a complaint, you must... Yes, thank you. I understand.
Apart from the passengers disembarking, did you notice anything else that was unusual last night? I did. And I mentioned it in my report to our higher management on the matter. What was it? Sorry, but I can't tell you. The station master's reports are confidential. Confidential, you say? How long have you been working here? I've worked here long enough to be quite capable of managing a railway station. Joo, sanoisin. Let me speak frankly, Mr. Bertram. Your age and your lack of confidence in your position are quite apparent. You cannot deny that you have only recently completed your studies. I was at the top of my class. Listen here, young man. I am aware that you wish to protect yourself behind all these regulations, but I represent the law. And you are obstructing the investigation of an important case. I would suggest that you cooperate with Mr. Holmes. Think of your career. Ah, that is... Well, I'll tell you everything. First of all, I scolded the ticket inspector, for it was he who asked the passengers to leave the train. It was not his right to do so. He was very rude. And then, later on, I received a most peculiar telegram from my colleague at Chesterfield Station, the next stop along the line. What did the telegram say? Well, that was the peculiar thing. It was almost unreadable. It was full of errors and awfully vague. It was hard to understand if the train had correctly passed that station or not. You can read it for yourself. We ought to visit Chesterfield Station. We need to confirm if the station master saw the train or not. Miten ne muut ihmiset junat päässyt? Eikö ihmiset päässyt pois junasta? Toi telegram. No se olisi mikä tuli ekaan. Ribeg Dewar. Niin saapuu. Dewarted, olisiko se niinku... Departure. Lähtee. Niin, mä mietin delaytä, mutta kyllä se departed on paremmin. Siellä on... Tää oli se, mikä löytyi se teli, missä Robinson on Bridgestonin asemalla. Niin, no se oli siellä. Bringingtonin mennään seuraavaksi. Ei kun mä saat nyt kyllä. Eiku... Chesterfield. Niin. Haluatko mennä sinne nyt vaikka... Käyn katsoa Deductionit ensin. Mikä se päästä ton sivu? Nyt toi. Tuli taas ton. Tos. No mikäs sitten? Pitää niinku... Ei noista oikein. Ei ne kyllä vaikuttanut siltä, että siellä olisi. The insurance policy for Robinson's machine. A significant sum. $15,000. Kyllä kaikkea heitä Robinsonilta. Tää nyt taas on. According to this document, you have insurance for your prototype. Oh, thank God. Where did you find it? Near the telegraph station. I must have lost it when I tried to send a message, which I was prevented from doing. I apologise for that, but regulations state that public access to the telegraph is strictly prohibited.
Upon my word, you keep on digging that hole of yours. You have no idea who I am. I see that you kept your gripsack with you. Why don't you leave it in the luggage room? I've had other things to think about. I lost my prototype. And this idiot station master just stands here doing nothing to help. Oh, but... Well, that won't do at all. Station Master, I believe that the regulations state that any passenger luggage should be taken to the luggage room. I'll do it right away, sir. Sorry, sir. This Robinson is quite a character. We should learn more about him. Nyt mennään sinne. Sen takia se halusi sen siinä huoneeseen, että pääsee snooping around left luggage. Hetkona. Railway post bags. This gripsack belongs to Mr. Robinson. I think we should open it, Holmes. This is what they call force majeure. I'll keep watch. Of course. Tuli. Tämmönen putsula taisi olla viimeksi. No on ollut ennenkin, joo. Tuo reunassa on noin, vasemmassa reunassa on noin tollaset raidat. Kääntyykö sekin? Kääntyy. Tuolla on kans yksi raita. Mut sillä puolella ei oo niinku mitään, että mihin se osuisi tavallaan. Tai kummankin puolella raidat yhtä aikaa, näitä ei saa. Ei. Saa tohon. Siihen saa, mutta se ei saa sitä toista raitaa. No, mutta ei saa hätää. Täällä puolella kuin yksi raita ja täällä puolella on yksi raita. Silloin tuolla toisen puolella raitaa. Kai mitä nappula piti painaa pääsee kanssa turhaan. Joku 4, eikö on se suora? Mitä? Veti taas alkuun. 4 sylinteriä. Mut siinä tossa vaan noin 2 isoa reikää tossa ylimmässä. Tai tuossa sekassa. Siellä on 2 reikää. Tässä ei oo, tässä on viiva. Tuohon ei löydy viiva ollenkaan tuohon. Niin tossa toi olisi niinku toho. Tuossa ei viivan kautta on ikkuna Tossa on. Se melkein olisi. Nyt se tuon keskellä se viiva. Se tossa isossa ikkunassa. Se naksatti, mut se ei... Mitähän menee vinoon? Sitten pystyt pöröttämään niitä kaikkia kerralla. Oli näköjään sit ratkaisu, että se oli näköjään. Look, Watson, a bundle of contracts. Very suspicious. We should study them carefully. An exclusive sales contract. Haluan kans tommosen lasin, mikä Mr. Robinson is the seller. punaa noita tärkeitä sanoja.
Turn page. Yet another exclusive sales. Mr. Robinson is the seller. Huijan. Ja taas on exclusive. Yet another exclusive sales contract. Niin, että se on yrittänyt myydä Mr. Robinson is the seller. moneen paikkaan sitä. Niin, yksin oikeudella. Ja taas. Yet another exclusive Mr. Robinson is the seller. Well, it is very clear that this Mr. Robinson received prepayments from various people for his machine. Eikä sillä mitään laitetta ensinkään. Oliko tuolla takana? Mä olin customers. Mitäs? Train vanished with people ja katoaa has insurance. Mä en oikein usko sitä. Mites toi ja sitten toi prototyyppi. Paikallaan tää. Special Wagon. Että mun saatit Niin ollaan yhdistä. No. Mutta pitää valita noista. Toihan oli, että Otas nyt. se sai... Nui! Saanko tonne asennon vaihtoon? Joo. Mun mielestä toi, no ainakin se äskeinen oli, että toi victim on ehkä enemmän oikein. Joo, en usko, että se on. Ja sit se ja se. Mä sanoisin, että se on se. Mä sanoisin kanssa. Toi vielä toisen. Näin tuskin liittyy. Ei tiedä, että sit Chesterfieldin siitä vielä tarpeeksi.